Sellainen, mikä on aika helposti tähän päivään yhdistettävissä, niin on ilmestyskirja ja ilmestyskirjan peto. Tämmöinen sanonta, että sillä on 10 sarvea ja 7 päätä ja jokaisessa sarvessa kruunu. Sitä ainakin voi ajatella, että se tarkoittaa sitä, että kun meitä hallitaan täällä, niin me voidaan tunnistaa ne tällaisina valtioiden päämiehinä 7. Koska ne me voidaan löytää, että heillä on pää. Tää on tää ja tää. Ja ehkä siellä on Putin ja sitten muutamia muita päälliköitä. En tiedä, olisiko Obamakin yksi tai ehkä ei, en tiedä. Mutta kuitenkin. Eli 7 sellaista isoa päättäjää, tällaisia ihmishahmoja. Ja sitten 3 sellaista, joilla ei ole päätä, mutta niillä on kruunu. Mitähän ne on? Eihän sitä oikein voi tietää, että kuka loppujen lopuksi täällä niin kuin hallitsee, missä tämän maailman rahat on. Mutta tämä peto pakottaa kaikki, pienet ja suuret ja rikkaat ja köyhät, vapaat ja orjat, ottamaan tämän merkin. Ja kenelläkään ei ole lupa ostaa eikä myydä mitään ilman tätä merkkiä. Ja olkoon se vaikka sosiaaliturvatunnusta, ihan sama. Mutta tällainen merkki meillä on. Mä muistan, kun mä tuolla Keuruulla kävin ABC:llä ja ostin siellä yhden smoothiepullon. Ja kävelin ovesta pihalle, niin mun kännykkä kilahti, että olitko tyytyväinen ABC-aseman palveluun. Mutta no herra, jumala sen näyttää. Vaude! Kyllä ne näköjään seuraa, mitä mä teen. Kun tutkitaan sitä justiin taloutta ja rahaa, että ketkä ja kenellä ne lainatut rahat on. Koska joka ainoa tunnettu maa täällä, valtio ja isompi laitos, USA, Kiina, kaikki. Joka ainoa on paljon enemmän velkaa kuin mitä ne on saamassa. Ja sitten herää kysymys, no kuka se on, joka on saamassa? Kenellä ne sitten on? Kenellä ne rahat on? Ja tästä on meidänkin poliitikot vähän auennut siitä, että kun Suomi otti lisää lainaa, heille ei kerrottu, se oli salaista tietoa, että mistä se laina tulee. Eli että meidän poliittiset johtajat ei tiedä, mistä Suomen velat tulee, koska se on salainen tieto. Mutta sitten Luukaksen evankeliumissa kerrotaan vähän lisää tästä ajasta. Että kun te näette Jerusalemin olevan sotajoukkojen piirittämä, silloin te tiedätte, että hälytys on lähellä. Ja sitten kaikki lamaantuu pelosta, kun ne odottaa, että mikä tätä ihmiskuntaa kohtaa, koska taivaitten voimat järkkyvät. Tää on nyt vasta sille tulee semmoinen selitys, että kun mä oon aikaisemmin tätä Luukaksen evankeliumia lukenut, niin en mä nyt tajunnut, mä ohitin tämän ihan, en mä tajunnut. Mitkä voimat? Kyllä mä ajattelin, että ne on jotkut voimat siellä varmasti on, mutta ei ole mitään konkreettista selitystä, että mitä ne voimat oikein on. Mutta kuitenkin, katsotaan kohta. Mä en kohta näytän, mitä ne osa niistä on. Mutta sitten siellä kerrotaan myöskin, että kun nuo tapahtumat alkavat, nostakaa rohkeasti päänne pystyyn, sillä teidän vapautuksenne aika on lähellä. Mikä on? Yes. Semmoinen tunne mulla on, että me ollaan vapautumassa tästä perosta tai tästä ikeestä ja tällaisesta aika järkyttävästä, stressaavasta maailmasta, missä me on eletty. Punkki auttoi mua paljon. Mä oon tosi paljon niin semmoinen rennompi olo nyt ja mä oon valmis lepäämään ja valmis huilaamaan, koska mä tiedän, että stressi on vaarallista sille. Mutta tää ohje on hyvä. Tää on musta tosi kuvaava. Pitäkää huoli, etteivät päihtymys, juopottelu tai jokapäiväisen elämän murheet. Eli se on ihan samaa kuin
kauhea ryyppääminen niin on murheet jokapäiväisessä elämässä. Että ne turruttaa meidät, eikä me hukutaan niihin, eikä me nähdä, mitä todella tapahtuu. Me ollaan, ei olla hereillä. Että ei päästä tätä aikaa yllättää meitä. Ja mulla vaan on väkisin semmoinen tunne, että mä itse löysin tällaisen kirjan, lähdekenttäkirjan. Saatte siitä tiirailla tuossa tauolla ihan rauhassa. Tämä nimittäin tämä kaikki tieto, mitä mä tässä nyt kertoilen, niin kuin jatkossa vielä enemmän, niin on todistettua tietoa. Se on NASAn tai erilaisten tutkimuslaitosten tietoa. Ja täällä on tässä kirjassa kaikista niistä jutuista. Mä oon koonnut vaan ihan muutamia tähän luennolle, mutta täällä on aika taajaan kirjoitettua lähdeaineistoa näin paljon. Pelkkää lähdekirjallisuutta. Että ne jutut, ne on kaikki dokumentoitu, ne kaikki löytyy jostakin. Tämän voi vaan muistaa sitten, kun mennään eteenpäin, niin voi ajatella, että on ihan kajahtanutta juttua, ihan tyhmä, ei tollaista voi olla. Mutta se ainakin se on dokumentoitu. Voidaanhan sekin olla tehty väärin tai niin kuin valheellisesti, kuka sen tietää. Mutta katsotaan niitä taivaiden voimia. Tämä oli mulle itselle niin astrologina sellainen löytö, että ihan oikeasti siellä on tämä meidän aurinkokunta tällaisessa kierroksessa. Että siellä on auringon aktiivisuus on 1940 vuodesta eteenpäin ollut, se on ollut aktiivisempi kuin 1150 vuoden aikana yhteensä. Eli aurinko on niin aktiivinen nytten. Ja aurinko on energisimmillään tällä hetkellä, energisin 8000 vuoteen, niin tänne tulee enemmän sitä aurinkopilkkujaksoa. Mä katsoin sellaisen elokuvan kuin Solar Revolution, auringon vallankumous, jossa kerrottiin, että kuinka paljon tämä aurinko ja auringonpilkkujaksot ja auringon säteet kaiken kaikkiaan, että kuinka paljon oikeastaan voi vaikuttaa meidän tajuntaan ja meidän aivoissa tapahtuvaan tällaiseen liikenteeseen. Ja siinä vähän selvitettiin sitä, että aurinko on semmoinen välittäjä, joka ohjailee ihmiskuntaa. Ja ainakin kun katsoi sen elokuvan, niin tuli semmoinen tunne, että tuossa voisi olla jotain ideaa. Silloin alkoi ymmärtää vähän omia outoja tuntemuksia. Ei ole mitään selitystä, että miksi tuntuu tältä ja tältä. Mutta katsotaan lisää. Eli Merkuriuksessa on ollut magneettisia pyörremyrskyjä, tosi kovia sellaisia, 2008 vuodesta eteenpäin, mutta ei sitä ennen. Venuksen kirkkaus on kasvanut siis 75-2001 vuosien aikana 2500%. Se on paljon. Marsin ilmakehän tiheys, tai en tiedä mikä kehä siellä on, niin kasvoi 200%. Ja siellä oli 1999 oli 300 kertaa voimakkaampi hirmumyrsky kuin mitä Marsissa on koskaan. Tai en tiedä ehkä koskaan, mutta niin kauan se on mitä. Saturnuksen plasmapilvi tiivistyi 1000% vuosina 81-95. Uranus, jota astronomit on pitänyt sellaisena hiljaisena, rauhallisena planeettana, niin se on ollut aivan valtavien myrskyjen kohteena 2007 vuodesta eteenpäin. Ja siihen asti ihan täysin still, hiljaa, rauhallinen. Pluton ilmakehän paine kasvanut, 300% 1989-2002 vuosien välillä. Mutta sitten myöskin maan keskimmäisessä ilmakehässä, niin otsonin määrä on kasvanut 5060%. Nämä on tällaisia jonkin tyyppisiä kemiallisia reaktioita, että jotain täällä tapahtuu, eli kyllä ne taivaiden voimat nyt jähkyy. Ja ei sitäkään, ei sitä tarvitse pelätä, koska
onhan ne varmasti järkkynyt. Tämä meidän aurinkokunta on varmaan aikamoisia juttuja käynyt läpi sinäkin aikana, kun maapallo on ollut olemassa. Ja sitten mihin tämä liitetään tämä aika, niin se liitetään pregressioon, eli siihen, kun maapallon se akseli, axis mundi, maapallon keskipisteen akseli tulee uudestaan osoittamaan sinne galaksin keskipisteeseen. Se tekee sen 25 950 vuoden välein. Ja me eletään sitä aikaa nyt. Siitä on paljon dokumentteja myöskin siitä, että nämä erilaiset eri rakennelmat tuolla eri puolilla maapalloa, että ne osoittaa tätä hetkeä ja että niistä ne linjat osoittaa sinne maa galaksin keskipisteeseen ja se linja on kohdallaan nyt. Sitten nämä myytit vaan kertoo sitä, että tämä kulta-aika edeltää tällaisia suuria vaikeuksia ja no niiden keskellä me ihan taatusti tällä hetkellä ollaan, vaikka mitenkä päin katsotaan. Ja tosiaan tässä on vähän vielä siitä pregressiosta, että maan akseli pyörii hitaasti vastakkaiseen suuntaan kuin maapallo. Eli se akselihan menee tämmöistä hyrräliikettä. Ja se tosiaan, se maan akseli tekee sen yhden kierroksen noin 26 000 vuodessa. Ja jos muistaako joku, mitä tapahtui 26 000 vuotta? Ollaan niin pitkissä aikajaksoissa, että me ei kentäkään voida käsittää, eikä ymmärtää, eikä meidän tarvii. Mutta ei me voidakaan. Tämä axis mundi, maailman pylväs, tämä on siellä Keopsin pyramidin kohdalla. Se on hyvin tarkasti siinä. Nyt kun katsellaan tätä pyramideja, niin päästään siihen aikaan sitten tarkemmin. Se että miksi tämä herättää pelkoa, niin. Nämä kaikki myytit viittaa siihen, että tilanne kiristyy ja vaikeutuu ja pahenee, kunnes se vapautuksen aika sitten koittaa. Mutta mikä on kaikille näille yhteistä, niin on se, että kun puhutaan kulta-ajasta, niin kaikki kertoo, että se kulta-aika palauttaa luonnon ja kosmoksen tasapainon ja se luo vaurautta, yltäkylläisyyttä, tasapainoa ja harmoniaa tänne maan päälle. Tätä kohti me ollaan tulossa. Mä oon ihan varma, että tämä tapahtuu koko ajan. Ja että tämä on meille kaikille semmoinen prosessi ja myöskin siitä tietäminen on tärkeää. Niin mun mielestä myöskin se, että saada semmoinen tuntuma siitä, että on yhteydessä tämmöiseen kosmoksen rytmiin. Astrologia on ihana apuväline siinä, että se antaa sellaisen ymmärryksen kuin omasta elämästä ja omasta ajasta. Mun aika on tällainen, ja silloin se, kun ymmärtää sitä, niin tulee tasapainoinen olo. Et Blavatsky on sanonut, että me lähestytään sellaista aikaa, jolloin että me pystytään ajatuksen voimalla luomaan asioita. Ja se on aika lailla semmoinen iso villitys tänä päivänä. Ja siitä monet eri puhujat puhuu, ja sitä käsitellään monessa paikassa sitä, että kun sä keskityt johonkin asiaan ja pidät sen fokuksen siinä, niin jos sä pystyt tekemään sen, niin siitä asiasta tulee totta. Onko kukaan törmännyt tällaiseen ideaan? Toivottavasti, koska mä oon ihan varma, että se on totta. Ja siinä on taikaa. Ja siihen ei tarvitse uskoa, että riittää sen tekee. Jos sä kirjoitat paperille joka ainoa aamu jonkun asian, joka on sun haave, sun tulevaisuuden semmoinen ajatus, että ton mä haluan toteutua mun elämässä. Jos sä vaan muistat kirjoittaa sen joka aamu, niin tää koneisto ottaa sen vastaan ja lähtee tekemään sitä.